Jaha, morjesta taas. Ja tervetuloa takaisin konttivuokrauksen esittelyvideoiden pariin. Jos joku ei ole vielä aikaisemmin jaksanut kattonut, niin mun nimi on Juha. Ja tässä jaksossa käydään 20 toimistokontti läpi sen rakenne ja käyttökohteet. Tämä malli on 20-jalkainen premium toimistokontti, jota on saatavilla myös basic-mallina. Näiden ero on se, että premiumissa seinät on polyuretaania eristeenä käytetty ja katto ja lattia sitten mineraalivilla, kun taas basic-mallissa on kauttaaltaan käytetty villaa eristeenä. Näiden yleisimpiä käyttökohteita ovat toimistotarpeet rakennustyömailla, festivaaleilla, eri tapahtumissa, jopa ihan toimitiloina sitten, sekä tietyissä tuotantolaitoksissa valvomotilana tai muuna. Toimistokontin päädyssä yläreunassa on voimavirtapistokkeet, josta kontin saa kytkettyä sähköihin ja sitä kautta saadaan sisällä toimimaan valaistus, sähköt, patteri, pistorasiat ja niihin kytketyt laitteet, esimerkiksi kahvinkeittimet, tulostimet, tietokoneet. Vakiona premium-mallissa on aina lukittava käyntiovi, 2 ikkunaa sekä lämpöpatteri, pistorasiat ja valaistus. Tilatessa konttia voidaan ikkunoiden paikka määritellä ja oven paikka määritellä siten, ovatko ikkunat päädyssä, ovi pitkällä sivulla, ikkunat pitkällä sivulla, ovi niiden välissä tai kuinka haluaa. Vuokrakäytössä ne ovat siinä missä ovat sitten, että niitä löytyy useana eri variaationa. Ikkunoissa on metallinen suojasäleikkö, jonka saa sisältä laskettua tarvittaessa alas sekä nostettua ylös. Mennään kattoon kontin sisälle, mutta katsotaan sitä ennen vielä tuo oven käyttö. Toimistokontin oven lukitseminen tapahtuu siten, että ovi on kiinni ja pyöräytetään 2 kierrosta oikealle, jolloin ovi on lukittu. Ja avaaminen tapahtuu samalla lailla 2 kierrosta vastakkaiseen suuntaan. No niin, se mikä muuten jäi tuossa pihalla äskettäin vielä sanomatta, niin tätä 20 toimistokonttia on saatavilla perusvärinä, perusmallina niin vaaleanharmaana ja valkoisena. Kaikki muut värit totta kai onnistuu tilatessa, mutta se pitää olla tiedossa silloin RAL-värikoodi, että saadaan oikeanlainen lopputulos. Kuten pihalle jo mainitsin, niin vakiona löytyy 2 ikkunaa, lukittava käyntiovi ja sitten sisältä löytyy molemmilta seiniltä pistorasioita tarvittavat määrät, 1 lämpöpatteri, joka on kytkettävissä pistorasiaan ja lämpötila säädettävissä haluamalle vahvuudelle, 2 loisteputkivalaisinta, ilmanvaihtoa ja sähkökeskus on tässä mallissa laitettu kattoon. Ikkuna toimistokontissa aukeaa ihan normaalisti kahvasta. Näitä on myös umpinaisena mallina tai avattavana mallina, että se kannattaa myös huomioida. Sekä ulkona oleva metallinen suojasäleikkö lasketaan alas siten, että laitetaan sormi reikään, painetaan liipaisinta ja aletaan kelaamaan ylöspäin, jolloin suojasäleikkö saadaan laskettua. Ylös nostattaessa riittää kun vain vetää narua ja kelaa suojasäleikön ylös. Lattiamateriaalina tässä on käytetty PVC-muovimattoa sekä seinissä valkoinen elementti. Mahdollisimman vaalea kontti, niin se tuo semmoisen valoisan tunteen tästä, koska riippuen paikasta, mihin näissä käytetään, niin voi olla monesti hyvin pimeitä, niin saadaan avaraa tuntua siihen tilaan sitten. Toki on saatavissa myös haluamalla värillä. 20 toimistokontissa ja toimistokontissa ylipäätään on hyvä se niiden yhdistettävyys. Et kun rakennetaan isompia kokonaisuuksia, niin voidaan poistaa molemmilta 20 seiniltä toinen pitkä seinä ja yhdistää ne yhdeksi isoksi tilaksi ulkona sijaitsevista kontin kulmapaloista ja laittamalla tiivisteet väliin, jolloin saadaan noin 34 kokonaispintalaksi. Tätä voi siis jatkaa ihan niin pitkälle kuin
haluaa, mutta ajatuksena kuitenkin pysyy sama. Tähän voidaan yhdistää myös saniteettitila, koska saniteetti on samaan runkoon, samaan aihioon toteutettuna, joka mahdollistaa juuri tämän yhdistämisen, ja niihin voidaan rakentaa esimerkiksi ulkoa erikseen käynti tai sitten ihan sisältä käynti, ovellinen käynti saniteettitiloihin, missä sitten löytyy määritelty määrä lavuaarit, WC-istuimet, lämminvesipoilerit, pisuaarit, suihkut ja niin poispäin. Se on jaettavissa myös tiloiksi erikseen miehille ja naisille. Kerrosrakentaminen onnistuu myös, mikäli halutaan, on esimerkiksi ahdas paikka ja 2 mahtuu vierekkäin, niin yläpäälle voidaan pinota vaikka vielä seuraavat kontit, johon on kulku sitten portaita pitkin kontin päädyistä tai pitkältä sivulta, riippuen taas missä käyntiovi on. Toimistokontti on saatavilla myös 10-jalkaisena, eli tästä puolet pienempänä, jossa on sama vakiovarustus, lukittava käyntiovi, 2 ikkunaa, patteri, valo. Tosin 10-jalkaisessa toimistokontissa on vain 1 loisteputkivalo, kun se on puolet pienempi, niin siihen riittää. Sekä 30-senä toimistokonttina, joka on sitten taas 9 metriä pitkä. Ja näiden maksimileveys, mitä voidaan tehdä, tämä perusmalli on aina 2,5 metriä leveä, mutta maksimileveys on 3,3 metriä leveä. Siitä syystä, että pysytään leveän kuljetuksen rajojen sisäpuolella, jolloin säästetään sitten kuljetuskustannuksissa, kun ei tarvitse olla huomioautoja edessä ja takana. Ja välimallit. Kysytään monesti, että onnistuuko 7 metriä 40 senttiä pitkä tai 4 metriä 50 senttiä pitkä, niin onnistuu. Näitä käytetään usein, kun on tarkkaan määritelty, esimerkiksi jossain tehtaan tiloissa halutaan tehdä vanhan tehtaaseen esimerkiksi joku valvomotila ja siinä on tietty mitta, millä se pitää olla, niin pystytään, koska tämä elementtirakenteesta tehty, niin me voidaan säätää sen pituus ja rungon rakentamisvaiheessa se rungon mitta myös ihan oikein kokoiseksi. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Katsotaan, mitä ensi jaksolla me esitetään teille konttimalleja ja pysykää kanavalla. Ensi kertaa, heido!